Moi katsojat ja tervetuloa katsomaan tätä käpytikka-aiheista videota tänne mun pääkanavalle. Tässä videossa käpytikka hakkaa tuohon pihlajan koloa ja tällä mun pääkanavalla on mun oma valinta-aiheisia videoita. Esimerkiksi tämä luontoaihe ja sitten mun kameralla kuvatut videot ulkona ja muita aiheita, joita mä valitsen. Tän kanavan etusivulla on mun muiden kanavien linkit. Sieltä pääsee profiilikuvaa klikkaamalla niihin ja ne on listattu aihepiireittäin. Niillä on omat kattokanavat, vaikkei kaikilla ole sitä nimettynä, mutta ne löytyy. Ja sitten on myös muita aihepiirejä ja esimerkiksi siellä on pelivideokanavia ja animaatiokanavia ja sitten yhteiskunnallisia kanavia, jotka on nimetty vielä mun omalla nimellä, ja sitten on muita aiheita. Laittakaa tähän videon tykkäys ja kommentoikaa, mikä sai teidät löytämään tämän videon YouTubesta, ja voitte kommentoida näitä luontoaiheita. Näitä on tulossa tänne lisää. Tää käpytikka oli tämmönen video, joka oli mun kamerassa valmiina, ja laittakaa tykkäys videon ja tilatkaa tää kanava, niin saatte ilmoitukset uusista videoista. Kiitos videon katsomisesta.